No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette varmaan myös otsikosta, että tänne on luvassa modin testauksia ja nyt on mielenkiintoista settiä luvassa ihan varmasti, koska törmäsin tuommoiseen kalastusmoddin, eli siinä on kalatarpeet, niin kuin kalastusvehkeet, millä saadaan kaloja. Näytän sitä testaamaan, se on toinenkin modi täällä käytössä, eli katse taivaille. Saattaa olla semmonen tulla lentävä metiikka jossain. Eli tänne on kaksi modia käytössä. Toinen on se kalastusmodi. Toinen on sitten semmonen lentokone. Tänne lentää randomisti kuin lentokone. Saa nähdä, että törmättääkö lentokoneeseen tänne. Jos mä näen sen, mä näen sen perään lentomodilla. Hyvää päivää ja tervetuloa. Hetkinen, missä on... Nyt on mulla muuten yksi ongelma, mutta eikä se haittaa. Mennään nyt tuolle venneelle ja... Nyt ajetaan veneellä tuonne saareen ihan ensimmäisenä. Nyt tässä on semmonen ongelma, että mulla on ne syötit hukkunut jonnekin. Mä tänne kylälle kyllä toinen, mutta ne on hävinnyt täältä, eli ne on niinku kuin syöttirasia, mikä oli tuolla kotona jääkaapissa, niin sen mä tänne kylälle toinen, että mä otan täältä mukaan, mutta ne kyllä se on hävinnyt jonnekin, niin se varmaan pitää hakkea sitten lentämällä koti. Jääkaapilta saahan syöttejä. Mitä kaloja muuten tulee? Ja sinä täällä teet minun venneelle. Hetkinen, nyt lyypä suoraan vastapallo. Nui, elää. Kyllä minä elään. Nyt on muuten hyvä tästä nähdä, onko se lentokone täällä ilmassa. Eipä näy, se on niinku semmonen pikku lentokone. Niinku tietty semmosia paripaikkasia. Tää näkee niinku tuolla ilmassa aika usein. Ei nyt ainakaan vielä näy. Hetkinen, sieltä se tulee, katokkepa. Mä lähden sen perään nyt, koska mä haluan nää lähetä, mikä näköinen se on. Joo. Tuolla se lentää, pitäis saa vaan kiinnittua. Kaukana on kyllä. Tuleeko se nyt tänne päin, vaan kun joku... On tuo lentokone, kyllä tuo liikkuu tuolla. Kuuluu, että... Ropeli ääntäkkii. Hahaha, siinä se menee. On muuten hienon näköinen. Oi. Niin kuin näette. Onko se joku kuski vai... On vaikea, kun mennään eteenpäin, niin nähdään kohta, kun se tulee mitä... Niin korkealla se menee. On muuten nätisti tehty. SP, mitä sä lukee? Mä kohan otan tuon modilla kiinni, testataan sekki. Tämä saa otetaan nostamodilla kiinni, okei. Okay. Mä se lähti tuolle. Karkku, no. Tuo on harmi harvi, että sä saa niinku... Tartettua niinku tuolle otettua kiinni ja sitten niinku vietyä jonnekin. Tuo on tämmönen kone. On muuten nätin näköinen, otetaan sitä kuvaa. Ihan niinku... Tämä oksi näyttää niin hienolta. Tää vaikka niinku semmonen... Tuommonen nui. Kohta lähetään kallaa. Malttakee hetki. En tiedä kyllä sitä... Kannattaa mun päivänä lentämällä sinne, koska mutta hakee kuitenkin se purkki tuota lentämällä, niin... Mulla ei nimittäin polttoinen riitä tuonne kotiin. Mä oon muuta hakenut ajamalla sen, mutta kun ei riitä, mä tiedän sen ulkoa. Nyt varmaan jälkeen pitää hakea se matopurkki tuolta ja... Sitten niinku lentää tuonne. Sitten saa testata modia vaan tuolle, mutta et saa saveta mitään, niin... Ei tule mitään lisää vahinkoa viime jakson jälkeen. No joo. Tämmönen, tämä niinku ei tee mitään liikosta, vaan tämä lentää taivaalla. Mutta niinku se on joku luki semmonen juttu, että niinku tällä on joku yllätys. Mä niinku saattaa jopa tippua maahan, en tiedä yhtään. Onhan se toinenkin lentokone. Tämä on muuten aika ärhäkkä tappopeli tämä. Tää saa viimään kaikki lentämään itemmit täältä. Tätä sen pussikkiin lentää tänne. Joo. Niin ja Teemon kauppa. Kattaa lentokoneen niinku tuonne kaupassa, että lähettää jatkamaan matkaa. Nuin se häviää vaan. Niinku menee takaisin jokin tuonne taivaaseen. Vähän huono, kun tää voi niinku ottaa mukaan ja sitten niinku lähtee. Okei, ottais kiinni ja vois niinku laskea tänne maahan ja tehdä kaikkea tuhoja, mutta kun ei voi, niin ei voi. Mutta nyt heitetään sinne kalastushommiin. Nyt niinku tämä on oikeesti hyvä moli tämä kalastusmoli, jos tämä toimii, niin...
Tämä on tosi hyvää. Niin suosittelen kaikille ennakkoon, en kyllä tee sitä, miten pukinen tämä on. Kuvista päätellen on vähän semmonen kutimalla tehty. No tää on, täällä on joo, paitkan eli syöttipurkki löytyjä. Eli tässä on kolme itemiä. Tämä syöttipurkki, mikä on tuolla. Jääkaapissa on aina siellä. Se varmaan aina savettaisi aina nollaan tuu se paikka. Niin. Sitten on... What? Mitäs nyt tapahtuu? Tässä lentokone lähtee uudestaan lentoon, kun peli jääty ihan täysin. Nyt vaan otellaan hetki lattauksen, vaan kaatuuko mulla peliin. Niinku fly by plane. Nyt joo, mulla kaatu peli sitten. Miten ihme se kaatu? No voi hittoo. No nähdään kohta sitten, kun ollaan kalatuksen merkeissä. Joo, nyt ollaan täällä ja... Ei nyt aina sen, että ei oo vielä peli kaatunut, se on hyvä merkki. What? Vapaanäköjä on tämmönen, näin iso mötikka, okei. Missä on tuo vavan pää, mutta ei se tuommoinen virvelin pää ole. Se niinku puuttuu se jatko-osa. Okei. Tämä on niinku varmaan se rodista, se ei varmaan puutu mitään. Tämä on niinku... Tämän näköinen onpa muuten kyllä rumaa. Näyttää jollekin seiväs hyppään seivältä. Tai niinku seipäältä ja mihin löytyy vapaa renkätä kelaa. Joo, no. Tuo niinku on toinen osa. Sitten on tuo syötti purkki. Sitten on vielä kolmas osa täällä, mikä niinku... On vissi tuollainen kylmä laukku, mihin saa nuo kalat. Juu. Cooleri on empty, okei, se on tyhjä, totta kai kaikki kaloja vielä saatu. Mutta joo, tämmönen modi. Niinku ideana on kyllä aivan 5x5, mutta sitten... Taas tämä toteutuspuoli on vähän tämmönen... Ainakin tuon vavan suhteen on kyllä aikamoinen... Kukaan tämä on tehnyt tämän vavaa? Joku insinööri varmaan, kun tämän näköinen on. Ja tämä on... Tämä vava on tehnyt semmonen, joka ei ikinä kalastanut. Se on vaan niinku päättänyt tehdä vavaa. Se on tuon näköinen. No, ei se mitään. Sillä kaloja tulee, niin mikä siinä. Elikkä nyt alkaa se hauven kalastus tästä. Saatiin matoa. Mihinkä se mato nyt meni? No mato on, mutta missä se on se mato? Just. Miten tämä kalastus toimii? Mulla oli muuten kahtonen näppä, mutta missä tapahtuu mitäkin? Just. Onkin kusinappi toimi, mutta niinku... Truulukki, ei ole mitään ihmettä. Niinku nyt pitää vaan kaikkia painaa tälle. Toivo, että... Jostain tuo vapaa. Tai tuo niinku lähtis rullaamaan tämä heitto. Voi vittujen kevää! Tää ihmettä, niinku mikään näppä nyt ei toimi. Oi nyt! Heitti hiirestä, okei. Okay. Piti vaan painaa mouse ykköstä, no niin. Mitä sitten? Hän kun siima... Tää! Okei. Okay. Nyt tässä se heitettää niinkin. Okei. Okay. Mitä mä äsken tein? Voi yhtäkkiä se heitti. Nyt taas heitti, kun rämpyti, okei. Okay. Nyt se niinku heittää hiiressä ykköstä, kun rämpyttää jotenkin ouvosti. Siima ei näy. Okei. Okay. Nyt taas ei heitä. No mori on vähän niinku tämmönen. Mulla on tässä täältä tulleeko tältä mitään. Mä niinku, minä voin kelata tätä ollenkaan. Se vaan tulee, että mitään ei purasu sitä. Ei! Mitä? Se vapaa jäi tänne. Sehän viisko muuten äkää sen tuon vaan tonne. Just. No, on pakko tää hakki tälleen. Kyllä aika hätää se, mutta tuon vaan heitti, jos ei muuta. Tää ihmettää. No. Röyki pois, kun meillä niinku tällä... Meillä nyt tullaan niinku mato, mutta se tuossa virvelissä kiinni. Miten mä saan sen tänne... syömään? Heitetään tänne vähän rantaa. Tuosta rannasta ottaa hauki kiinni. Katsotaanpa. Pitää nyt yksi kalanekin saa. Ei mitään. Just. Heitetään tuonne rantaan sitten. No heitän nyt sinne.
Sieltä tonne kuusikko ja tuliko mitta kiinni, katsotaan. Ei. Ja taas laitettu vapaa uimaan, mitä? On vaan niinku hätäinen modi. Niin suosittelen kyllä kaikkia kokkelemaan, mutta tämä käyttö on vähän kyllä hankalaa. Niin se lukee, että F-sta totta, että kun se syötti F-sta vaan mitään ihmeitä, nyt mä syötän, se ei kalaa nappaa tietenkään kiinni. Nyt taas niinku jämähti koko paska. Varmaan leikkaisiko modi juttu kiinni taas. Joo, näyttää siltä, että kaikki meni taas pieleen. Ei oo totta, no. Minä vielä luen ohjeet kerran, että mitä se luki. Ja mitä sä piti F-sta tehdä, vai mitä... Niin miten tuo toimii käytännössä, niin vielä testataan kerran. Mutta sen jälkeen tämä kyllä riittää, että mä tämmöstä on tämä touhu. Joo, nyt viimeinen yritys tämän modin kanssa, niin... Kävin lukemassa ohjeita, niin... Luki, että F-sta laitetaan syöttiin, ja sitten F-sta tuohon, niin se ottaa sen. Eli nyt niinku kokeillaan, mä niinku askel tee oikein. Nuin. Eli mulla se on J-näppäin, koska... Mulla on J-näppä usein, eli... Nuin. Nuin. Nyt mulla pitäisi olla mato täällä. Mä vaan heitän sen. Kun tämä nyt heittää sen. Niistä ollaan niinku... Valmiita niinku kalastamaan, mutta ei tule mitään varmaan. Nyt heitti sen. Näin. Nyt meillä on tuolla... Syötti ja... Ei mikään tarttunut, okei. Okay. Tehdäänpä uudestaan. Ja sit yks kalanekin saa heitä, mutta näinpä ketä voi olla. No, heitän nyt se virveli sinne. No niin, sitten laitetaan vapaa maahan. Nyt tapahtuu. Tai järveä tässä tapauksessa. Ei mitään syyn, okei. Okay. Niin semmonen. Onko se noin vaikka, että tuo kalaa saadaan ylös? Koska niinko... Vai menikö mulla aina syötti, kun mä... Otapa nytte. Niin mulla on niinko edelleen mato, okei. Okay. Mulla pitäis saada se kalaa. Mulla on kai niinko tuolla mato kiinni. Tuo tarvittaa se purasu, että hauki tarttuu tai mikä lie, merihirviö. Mitä ei tullu, okei. Okay. Selvä homma. Tuolla näkyy tuo lentokone, niin kuin näette, että lentokonetta kohde, jossa on vaikka lentokone. No heitä nyt se vapaa. Heitä nyt se sinne vaan. Mä heittäminen tosi vaikeet, kun mä heitän heitä haluais. Ei tapaa on mitään. No nyt se heitti tuonne sen. Nyt tarttuu kalaa, mä tiedän sen. Ei, ei mitään. Ei, no taas entit, voi. Koita mun, että mä vapaa lentän tänne avaruuteen, että mä alan raahoittaa. Vaan niin kyllä oikeesti... Minusta annan siitä, koska tämä niin lentää aina käestä tänne järveen. Just niinku taas. Nyt se jää kätteen sentään, mutta niinku kai tuonne järveen lentää, kun se heittää käessä se kimppu ihme tavalla ja... Mä vapaana, että joltakin... Tai joltakin muuta kuin virveliltä. Ja no tuo on niinku tuo hyvä, hieno tämä. Tuo ihan liian iso tuo syötti purkki, mutta tämä on ihan ok tämä. Muuten tämä modi on ihan niinku hyvä idea, mutta huonosti tehty. Vois nää jopa sanoa. Kalaan tuloa. Vaikuttaa ihan realistiselta, että ei tule ihan joka ei tulla kallaa. Eikä kyllä tule varmaan ollenkaan. Meni kävin lentokoneen. Ei näy. Ei mitään ei tule. Mitä ihmettä. Ja mato on mulla edelleen. Ja missä on vapaa sitten? Just. Vapaa niinku hävisi vaan käästä jonnekin. Ei oo totta. Tippuiko se tänne? Ei. Se vaan hävisi jonnekin. Se niinku klistas varmaan mopin läpi. Silleen vaan homma. No tänään silmän kaloja sitten. Sinä menee sinne, ihan paska syöttipurkki, sinäkin oot sinne. Hyvä mori, mutta aivan surkesit kyllä tehty nytte. Idealle 5-5, mutta toteutukselle 0-5. Jos haluatte kalla, niin laittakaa aivan katiska järveen. Se on niinku paras tapa. Muuten antakee olla ko homma.
Joo, mennään taas linkkiä alas, ehtikkä itse. Jos haluatte, lentokoneekin löytyy. Lenkin löytyy, kun laitatte Googleen vaikka Summer Car, Plane Mode, joku semmonen, niin löytyy. Sama homma tuon kanssa Clouds Modi vaan, Fishing Modi, niin löytyy varmasti, mutta joo. Kiitos kaikille. Oli paska kalareissu nyt kyllä oikeesti. Mitä ei saatu. Saatiin vaan turppaa monta kertaa ja... Tämmöistä se välillä on kalastus, mutta ei voi mitään. Nyt pelikin näköjään kaatu sopivasti. Me eipä saa haittaa, mutta joo. Kiitos kaikille. Summercar jatkuu taas kun aihetta. Varmaan oottelen tässä päivityksiä. Ja sit taas jatkan pelaamista. Mutta joo, kiitos kaikille. Se on morjens. Ai että kun on hyvä. Leipä ei odota, aadoksissa liike vaan, kohta taas, kuinka taas, paskat housussa vaeltaa, leipä ei odota.